Olen Juha Toivonen. Opetan täällä AEY:ssä uutraanitarkastusta. Uutraanitarkastuskurssi on pakollinen kaikille niille, jotka haluavat pätevyyden. Sehän voisi olla sillä viistissä huono. Tai tässä pinnassa. Niin Sen lisäksi tämä kurssi soveltuu hyvin valmistavan teollisuuden omille tarkastajille, jotka eivät välttämättä hanki pätevyyttä, mutta tarvitsevat osaamista. Myös suunnittelijat, tarkastusten tilaajat ja kaikki muutkin tarkastusten kanssa tekemisissä olevat saavat tätä hyödyllistä taustatietoa.